Ennen tapetointia pohjatyö tehdään kuten munkin tapetoinnin yhteydessä, huolellisesti. Seuraa tasoite- ja liimavalmistajien ohjeita. Liima levitetään seinään noin kolmen vuoden alueelle kerrallaan. Käytä kuivantilan seinäliimaa tai erikoisliisteriä. Liiman käyttö takaa paremman palstautuvuuden uudelleen tapetoinnin yhteydessä. Tapetti ei vaadi vettymisaikaa, eli se voidaan kiinnittää heti. Laita rulla pieneen tapetin mukana saamaasi suojalaatikkoon. Nosta vuota ylös ja kiinnitä seinän yläreunasta ja aseta luoti suoraan. Tasoita hyvin kiinni seinän lastalla tai tapetointiharjalla. Alareuna leikataan terävällä tapettiveitsellä. Siisti myös yläreuna veitsellä. Pitkästä viivaimesta on apua suorallinnin saamiseksi. Jatka samoin seuraavan vuodan kanssa ja kiinnitä se puskusaumaan. Huomioi kuvien sovitus. Kuvi on helppo kohdistaa seinällä ja sen jälkeen tasoittaa vuota normaalisti kiinni. Pese liisteritahrat tuoreeltaan pois puhtaalla sienellä ja kuivaa. non vouven tapetit voidaan kiinnittää myös perinteisellä tavalla, eli listeri seos tapetin taustaan ja vuota seinään. Pettymisaikaa ei tarvita.